Heippa kaikille! Tällä videolla tehdään jälleen käsitöitä. Tämä video on ensimmäinen kahdesta vaatteiden tuunaamiseen liittyvästä videosta, jotka mä teen teille tänä keväänä. Mulla on kaapissa siis muutama vaatekappale, jotka kaipaa hieman päivitystä. Mulla on siellä yhdet farkkushortsit, tai sanotaanko polvimittaiset farkkuhousut, jotka kaipaa siis lahkeiden lyhennystä. Lisäksi mulla on yksi juhlamekko, josta pitää myöskin helmaa lyhentää. Ja lisäksi on sitten vielä yksi paita, josta lyhennän sekä helmaa että hihoja. Toisessa osassa keskitytään sitten yhteen ainokaiseen vaatekappaleeseen, joka kaipaa hieman monimutkaisempaa päivittämistä, ja se video tulee ulos myöskin tässä lähiviikkojen aikana. Vaatteiden tuunaaminen on mun mielestä tosi helppo tapa vähän uudistaa omaa vaatekaappia ja ehkä omaa tyyliäkin jopa. Jos on jotain sellaisia vaatteita, jotka on melkein kivoja, mutta ei kuitenkaan ihan, niin niistä saa kivoja sitten, kun vähän osaa käyttää ompelukonetta. Yksinkertaisimmillaan näissä muokkausprojekteissa pärjää kuitenkin ihan semmoisilla perusompelutarvikkeilla, eli jos on ompelukone, niin erittäin jees, mutta ihan perusneulalla ja langallakin pärjää käsin ompelemalla. Lisäksi tarvitaan sakset, nuppineuloja ja mittanauha. Mä yritän tässä parhaani mukaan näyttää ja myöskin selostaa, että miten näitä hommia oikein tehdään, niin voitte sitten mahdollisesti päivittää myöskin omia vaatteitanne siellä kotona. Ensimmäinen tuunauskohde on nämä farkut, jotka ostin joskus muinoin kirpputorilta. Nämä on mulle pari kokoa liian suuret ja vähän omituisen mittaiset, koska ulottuvat tasan polvien kohdalle. Housujen kaventaminen on oma hommaansa ja teen sen ehkä joskus myöhemmin, mutta tällä kertaa hoidetaan lahkeiden lyhentäminen. Ensin merkitään, mistä kohtaa lahkeesta leikataan ylimääräinen pituus pois. Mä mittasin lahkeiden alareunasta 10 senttiä, koska halusin farkkujen ulottuvan hieman polvien yläpuolelle ja laitoin nuppineuloja muutaman sentin välein merkiksi. Kannattaa jättää hieman saumanvaraa ja leikata mieluummin ensin liian vähän pois, koska myöhemmin voi lyhentää sitten lisää, jos tarvitsee. Mä esimerkiksi leikkasin tässä nuppineulojen ala- enkä yläpuolelta. Leikkaamiseen kannattaa käyttää teräviä saksia, koska farkkukangas on usein aika paksua. Mä tein lahkeiden uudet alasauvat yksinkertaisella käännöksellä, eli käänsin noin sentin verran lahjetta nurjalle puolelle ja kiinnitin sauman nuppineuloilla ompelua varten. Käännöksen voi tehdä myös kaksinkertaisena tai jättää tekemättä, jos tykkää vähän viimeistelemättömämmästä ilmeestä. Mulla on ompelukone, mutta ompeleminen onnistuu käsinkin, siihen kuluu toki silloin enemmän aikaa. Ompelulangan väriksi valitsin vaaleankeltaisen. Ensiksi ompelin sauman yläreunaa zigzag-ompeleen varmistaakseni, että kankaan leikattu reuna ei ala käytössä purkautumaan. Zigzagin voi tehdä myös ennen kuin sauman kääntää nurjalle, jolloin ommel ei näy vaatteen oikealle puolelle, jos ei tykkää siitä, miltä se näyttää. Jos käyttää ompelukonetta, alussa ja lopussa kannattaa peruutella pari kertaa, jotta ommel on tukevasti kiinni eivätkä langat lähde purkautumaan. Käsin ommellessa saman asian ajaa solmun tekeminen lankaan aluksi ja huolellinen päättely lopuksi. Ja sitten sama homma toiselle lahkeelle. Zigzagin jälkeen käytin suoraan ommelta sauman viimeistelyyn, eli tikkasin hyvin läheltä lahkeen alareunaa. Jos zigzagin on tehnyt kankaan reunalle ensin ja kääntänyt sauman varan nurjalle sen jälkeen, suora ommel on se, mikä kiinnittää sauman paikoilleen.
Näiden farkkujen tapauksessa Zigzag hoiti sekä kankaan reunan huolittelun että sauman kiinnittämisen, ja suora ommel oli lähinnä tekemässä käänteestä littanan ja viimeistellymmän näköisen. Tältä näyttää lahkeiden uusi alasauma yksinkertaisella käänteellä ja 2 eri ompeleella. Lyhennetyistä farkuista tuli nyt oikeasti shortsimittaiset siinä missä ne aiemmin olivat olleet polvihousut. Lahkeet on mun makuun edelleen liian leveät, eikä nämä housut pysy päällä ilman vyötä, mutta jo pelkkä pieni lyhennys teki näistä huomattavasti edellistä kivemmän näköiset. Mulla on vaatekaapissa toiset farkkushortsit, jotka on reilusti näitä lyhyemmät, joten siksi en tehnyt näistä yksilöistä aivan minimittaisia. Mun maalaisjärjellä ajateltuna, jos ihmisellä on useampia housuja, niiden kannattaa olla eri mittaisia, niin on sitten jokaiseen säähän ainakin yhdet sopivat. Seuraava tuunattava vaate on tämä puuvillapaita, joka oli heräteostos erään pikamuotiliikkeen alennusmyynnistä jokunen vuosi takaperin. Tämäkin on vähän omituisen mittainen yksilö ja tavoitteena on tehdä tästä selkeästi kropattu paita. Helmassa oli alun perin leveä käänne ja halkiot sivuilla, joten leikkasin vain yksinkertaisesti käänteet pois. Hihat olivat myös käytössä osoittautuneet epäkäytännöllisen pitkiksi, joten halusin lyhentää nekin. Myös hihan suissa oli samanlaiset leveät käänteet kuin helmassa, joten leikkasin käänteet pois. Tein helmaan jälleen yksinkertaisen, noin sentin levyisen käänteen ja kiinnitin sen kankaan nurjalle puolelle nuppineuloilla. Tällä kertaa mulla oli jokseenkin paidan väriin sopivia ompelulankoja, tummaa ja vaaleampaa vihreää. Niistä vaaleampi oli lähempänä paidan omaa väriä, joten asetin sen alalangaksi, koska nurjalta puolelta ommeltaessa alalanka tulee näkyviin kankaan oikealle puolelle. Tein helmaan ja hihoihin samanlaiset käänteet kuin farkkuihin, eli zigzag ommel sauman yläreunaan ja suora tikkaus alareunaan. Viimeinen tuunauskohde tällä videolla on tämä luumun värinen mekko, jonka mun äiti ompeli mulle joskus 10 vuotta sitten suurin piirtein. Mekko on vähän juhlavampi ja muuten edelleen varsin sopivan kokoinen, mutta helma on jälleen omituisen pituinen. Ei aivan nilkkamittainen, mutta ei selkeästi mitään muutakaan. Tehdään siis siitä hieman lyhyempi, eli pohkeisiin ulottuva ja samalla vähän arkikäyttöön sopivampi. Mekossa on vuorikangas, jota en laiskuuttani halunnut lähteä lyhentämään, joten arvelin sopivan pituuden olevan hieman siitä alaspäin.
Mittasin helman reunasta 15 senttiä ja laitoin nuppineulan merkiksi muutaman sentin välein samaan tapaan kuin farkkujen leikatessa. Laitoin nuppineuloja koko helman ympäri, eli vain yhden kangaskerroksen läpi, toisin kuin farkkuja leikatessa. Tässä vaiheessa tajusin myös kääntää mekon ympäri ja leikkasin helmaan jälleen nuppineulojen alapuolelta. Varmistettuani, että tuli leikattua mahdollisimman tasaisesti, yritin tehdä kankaan reunaan kaksinkertaista käännettä, jollainen oli myös alkuperäisessä helmassa. Tämä osoittautui kuitenkin liian vaikeaksi tehtäväksi, koska en näköjään osaa ottaa helman kaartumista tarpeeksi hyvin huomioon ja kankaaseen jäi ryppyjä. Niinpä lähestyin asiaa yksinkertaisemmin ja huolittelin kankaan reunan ensin zigzag-ompeleella, tällä kertaa mustalla langalla. Huolittelun jälkeen taitoin kankaan kerran nurjalle eli tein yksinkertaisen käänteen. Tämä onnistui jo riittävän hyvin kaarevaankin reunaan. Varmistin vielä, että käänteestä tuli suurin piirtein tasainen joka puolelta ja kiinnitin sen paikoilleen suoralla ompeleella. Aivan lopuksi vielä silitin helman tasaiseksi ja tuunaustyö oli valmis. Mekko ulottuu nyt pohkeisiin vajaa 10 senttiä polvien alapuolelle, eli on juuri sen mittainen kuin toivoinkin. Tässä vielä kuvia kaikista tuunatuista vaatteista lopullisessa muodossaan. Jätteen määrään kannattaa kiinnittää huomiota myös käsitöissä ja niinpä nämä ompeluhommissa jälkeen jääneet kangaspalat säästyvät mahdollisia tulevia projekteja varten. Siinä oli tämän kerran tuunattavat vaatteet. Mitäs tykkäsitte? Tuliko näistä teidän mielestä entistä parempia vai kenties entistä kehnompia jopa? Nämähän on hyvin henkilökohtaisia tyylikysymyksiä nämä, että minkä mittaisista lahkeista tai helmoista tykkää, minkä mittaiset hihat on kenellekin sopivat. Mun mielestä nämä onnistuu aika hyvin ja tosiaan ei ollut kauhean iso homma. Toisessa osassa tätä 2 videon pikkusarjaa on vuorossa sitten erään mekon helman leventäminen, joten odottakaapa siitä videota. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ensi kertaan! Yksinkertaisimmillaan näissä muokkausprojekteissa